videon teille, jotka ette pääse tulemaan tänne labraan. Mä haluaisin nimittäin näyttää teille pari siistiä juttua infrapunasäteilystä ja lämpökameroista. Tällä lämpökameralla voi tutkia kaikkia jänniä ilmiöitä. Jos mä vaikka laitan käden seinää vasten, niin mun käsi lämmittää seinää vähän. Kaikki tietää, että valo kulkee lasin läpi tosi hyvin. Sen takia ikkunan läpi voi nähdä. Mutta infrapunasäteily kulkee lasin läpi aika huonosti. Katsotaan. Mun kädestä tuleva infrapunasäteily ei oikein pääse tulemaan ton lasin läpi. Se heijastuu vaan tästä lasista takaisin. Ja sen takia toi kamera ei voi nähdä mun kättä, jos on tämän lasin takana. Tää liittyy jotenkin siihen, miten kasvihuone toimii. Kasvihuonehan on yleensä lasista tehty talo, jossa voi kasvattaa kasveja. Eli meillä on kasveja siellä ja seinät on lasia. Eli valo pääsee tulemaan tänne kasvin luokse oikein hyvin. Ja valo lämmittää kasveja ja varsinkin sitä mustaa multaa siinä kasvien ympärillä. Mutta kasvien ja mullan oma lämpösäteily ei pääse karkaamaan täältä, vaan se heijastuu vaan lasista takaisin. Sen takia lämpö ei pääse oikein pois, ja kasvihuoneessa tulee aurinkoisena päivänä tosi kuuma. Nyt on hyvä hetki pistää tämä video pauselle ja miettiä pari sekuntia, että tajusit tämän idean. Miksi kasvihuoneessa tulee kuuma? Koitetaan tätä samaa vielä jollakin toisella aineella. Mulla olisi tässä sellainen musta muovipussi. Jos pistetään mun käsi tänne taakse, niin mitä näkyy? Näetkö vaikka, että kuinka monta sormea mulla on pystyssä täällä? Ei varmaan näy oikein mitään, koska valo ei pääse tulemaan tuosta musta muovipussin läpi, niin ei näy mitään. Jos mä pistän tähän kuitenkin lämpökameran, niin katsotaan mitä silloin näyttää. Kädestä tulee lämpösäteilyä, se osuu lämpökameraan. Pääseekö se tuosta musta muovipussin läpi? Miltä näyttää? Mitäs muuta lämpökameralla voisi tehdä? No, sillä voi yrittää mitata asioiden lämpötilaa. Mulla on tässä vaikka tämmönen kuuma keittolevy, voitais katsoa mikä sen lämpötila on. Se on näin noin 340 astetta. Koitetaan nyt mitata mun käden lämpötila. Noin, mun käsi näyttäis olevan ihan normaalissa ruumiin lämmössä, hyvää. Jos pistetään tähän musta muovipussi tähän väliin, niin mun käsi näkyy yhä, mutta oho. Toi lämpötilahan on nyt ihan väärin. Tämä on nyt tosi tärkeä idea. Siitä, että se lämpötila lukema on väärä, me voidaan päätellä, että kaikki kädestä tuleva säteily ei pääsekään kameraa asti. Osa jää jotenkin siihen pussiin. Tehdään seuraavaksi yksi tosi tärkeä fysiikan koe. Nimittäin tutkitaan, miten tuo infrapunasäteily menee eri kaasujen läpi. Sitä varten voitaisiin täyttää ilmapalloja erilaisilla kaasuilla. Voitais kokeilla täyttää yksi pallo hiilidioksidilla, jota saadaan, kun sekoitetaan etikkaa ja ruokasoodaa. Täytetään vielä tää toinen pallo ilmalla käyttäen ilmapallopumppua. Nyt me voidaan tutkia, miten tää infrapunasäteily kulkee eri kaasujen läpi. Osa tosta infrapunasäteilystä ei pääse tämän pallon kumisen pinnan läpi. Mutta hiilidioksidipallolla, vaikka se on ihan samanlainen pinta, niin pääsee vielä vähemmän säteilyä läpi. Tämän eron täytyy siis johtua tästä hiilidioksidista täällä pallon sisällä. Infrapuna menee paljon huonommin tämän hiilidioksidin läpi. Sen takia hiilidioksidia sanotaan kasvihuonekaasuksi. Vähän niin kuin kasvihuoneen lasi, tämä hiilidioksidi voi estää lämpöä karkaamasta. Sen takia nämä kasvihuonekaasut, niin kuin hiilidioksidi, onkin tosi hyödyllisiä. Ne pitää maapallon lämpön aika tasaisena. Mutta mitäs jos niitä on liikaa? Auringonvalo lämmittää tätä meidän planeettaa, ja osa tästä lämmöstä yrittää aina karata avaruuteen. Mut
Mutta jos maapallon ilmakehässä on liikaa hiilidioksidia, niin lämpö ei pääse karkaamaan, niin silloin maapallo lämpenee. Tää on ilmastonmuutos. Näitä kasvihuonekaasuja, hiilidioksidia ja muita syntyy muun muassa liikenteessä ja ruoantuotannossa ja tehtaissa. Että voisitte koululla vaikka keskustella, että mitä ihmisen pitäisi tehdä, että ilmasto ei lämpeisi. Mutta siihen asti hauskoja hetkiä fysiikan parissa.